Kasperi Lehikoinen on sulkapalloilija, 18-vuotias, asuu Espoossa ja käy lukiota. Nyt olet lähdössä tuonne Singaporen nuorten olympiakilpailuihin, niin minkälaisilla tavoitteilla sinne menet? No totta kai sinne lähdetään voittamaan, niin kuin kaikkiin kisoihin lähdetään, että peli kerrallaan lähdetään pelaamaan ja varsinkin nauttimaan siitä, että pääsee tollaseen kisaan mukaan nauttimaan hetkistä ja ei siinä mitään, peli kerrallaan ja katsotaan mihin päästään. Olet tällä hetkellä ikäisissä Euroopan ranking 1, mutta nyt tuolla Singaporessa niin sitten tulee vastaan näitä totutusti kovia sulkapalloilijoita Aasian maista. Minkälaisia kilpakumppaneita sieltä on tulossa vastaan? No sanotaan, että ainakin vähän erilaisia kuin Euroopasta. Että me ei ehkä niin samalla tavalla käy kiertämässä kisoa kuin me eurooppalaiset, että ne tulee vähän eri oloista kuin me. Mutta sanotaan, että puhutaan hirveän lahjakkaista ja fyysisistä yksilöistä, että kovia kilpakumppaneita. No, kuka sun oma esikuva sulkapallossa on? Tuleeko se tuolta Aasian maista vai löytyykö ihan Suomesta? Henkilökohtaisesti ehkä tykkään katsoa hirveästi eri pelaajia, mutta nyt tuossa päällimmäisenä tällä hetkellä on varmaan Lindan, joka voitti olympiakultaa viimeksi. Että hänen pelistä on todella viehättävä. No, minkälaiset tavoitteet sulla on uran kannalta tulevaisuudessa, koska noi idolit rupeaa sitten kaatumaan tuolla kentällä? No, tavoitteet on aina todella korkealla, että unelma on ollut maailman paras. Se on ihan hyvä olla niin. Sanotaan nyt näin, että seuraava niin kuin iso tavoite on päästä Lontoon olympialaisiin pelaamaan, että se on niin kuin tavoite. No, sä oot lukiolainen vielä tällä hetkellä myös, niin miten toi koulu ja huippu-urheilun yhteensovittaminen onnistuu? Kyllä sen pystyy sovittamaan, mutta rauhallisesti, että ei 3 vuodessa ainakaan pystytä suorittamaan, että 4 vuotta yritetään. No, minkälaisia vinkkejä sulla olisi tuollaisille nuoremmille urheilijoille, jotka haluavat huippu-urheilijaksi, niin mitä se vaatii? Päättäväisyyttä varsinkin ja ainakin tällaista pienestä maasta, kun mekin tullaan Suomesta, niin periksi ei saa antaa ja unelmista ja luovuta ja eteenpäin vaan, että sitten nähdään mihin rahkeet riittää. No, Singaporessa tuolla nuorten olympiakisoissa oot Suomen joukkueen nestori. Niin ootko vähän tollanen isovelihahmo siellä ja jotko pitää näistä nuoremmista urheilijoista huolta ja näillä äsken mainitsemallasi vinkillä sitten sielläkin eteenpäin? No, tää nestori ei vaan niin kisaryhmä vaan niin urheilijat tuli vähän tänne yllätyksenä, mutta kyllä sitä totta kai ehkä voi yrittää ottaa jonkun isovelihahmo sinne, mutta totta kai siellä kannustetaan kaikkia muuta ja totta kai kaikki muutkin kannustaa toisiaan, että joukkoina sinne lähdetään ja kaikki kannustaa toisiaan ja toivottavasti saavutuksia tuodaan kotiin, niin mikä siinä pidetään yhtä ja hauskaa ja ollaan läsnä siellä kaikkea. Siinä se.